No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille sulutulta tänään. Nyt tällä kertaa jatketaan Jack 2 Renegadesin läpi peluta, ja nytten pitkästä aikaa viimeksi viikko sitten, kun minä olen tätä kuvannut, kuvasin silloin ihan hulluna tää putke, mulla on hirveä moti oli silloin, ja on nyttenkin hirveä motivaatio tätä Jack 2 kuvailla. Viime kerralla tosiaan kuvattiin sinne noin 3 tuntia, peli on vedetty läpi tällä hetkellä 25%, ja noin 3 tuntia pelattu, ja tänään siis mulla on nyt siis, kun mä kuvaan, niin nyt on maanantaipäivä. Koulua oli, tuossa olin kaupungilla, ostelin vähän kaikenlaista ostin, siellä ostin yhden vaatteen, sekin oli todella halpa, 4 euroa, ja sen takia maksoin 4 euroa, kun sain hyviä alennuksia tullut, kun olen töissä yhdessä paikassa, mistä en puhu sen enempää. Ja mulla oli semmonen erikoisalennussysteemi, ja nytten kello on jotain 7 kohtaa, mä oon todella väsynyt, mutta mä olin silleen, että mulla on oikeesti niinku maanantaita on melkeinpä ainut päivät, kun mä niinku kerkeen kuvailla, koska tiistaisin mulla on bodypumppia, keskiviikkoisin uintia, torstaisin bodycombattia, perjantaisin uintia, lauantai vapaa, sunnuntai bodycombat, eli yleensä lauantaitkaan ei kovin vapaa, silloin mä teen kaikkea muuta hyödyllistä, joten maanantai on melkeinpä ainut semmonen vapaa päivä mulla viikossa, niin sen takia tää on käytettävä hyödyksi. Ja niinpä mä ajattelin, että mulla on kunnon motivaatio, vaikka mä hirveen väsynyt. Katsotaan, miten tää yksi jakso menee. Jos tää ei sui hyvin, niin en sitten kuvaa enempää, mutta vaikka mä oon erittäin väsynyt, niin okei, en lupaa, että tästä tulee ihan 100%, että mä oon ihan täysillä mukana, mutta totta kai mä koitan olla mukana, vaikka väsyttää. Toinen asia, ennen kuin lähdetään liikkeelle, niin oikein suuret kiitokset jokaiselle teille, ketkä olette siellä seurannut tähän asti ja aiotte seurata loppuun asti. Ja ketkä olette kommentoineet, niin siellä porukka odottaa näköjään aika paljon, aika monella siellä on mennyt levyrikki ja tälleen, mahtava kuulla. Ja onhan tää ehkä paljon jännempää kuin Jack and Dexter Pegasus Legacy, se eka Jack and Dexter, se ykkönen, sehän on periaatteessa tasoloikka aika tylsää sinänsä, niin tää on ehkä paljon jännempää. Ja joo, mennään tähän sähkötehtävään, mä en yhtään muista mitä meillä on täällä tulossa, mutta toinen tehtävä on tuonne päin kattoo karttaan tuo maja juttu, mikä näkyy kartassa, niin se mennään sitten tekemään. Joo. Tervetuloa jokaiselle pitkästä aikaa, ja mennään vaan tämän tehtävän pariin. Finn buddy, we need a favor. I can't help you with your eco bill. We need you to switch on the access elevator in one of the palace's support towers. Sheesh! That's part of the old B-Zone power grid. It hasn't worked for years. Well, if it's too hard for you, I understand. Power stuff can be tricky. Tricky? I could route the B-Zone conduit lines through the bypass grid, shunting past the eco rings to connect inductor tubes in series, then back through the outer wall insulator helix and across the resonant flux routers into the number 5 capacitor array. Assuming the surface's GX75B can handle the surge, I could link the phase loop lines into the primary coils and presto, you've got instant lift juice! Ben, you're a genius. Actually, Mar was the genius. People say he made most of this stuff long ago. The shield wall system, the eco grid. Anyway, to get that elevator moving, you gotta find and turn on all the old B-Zone power boxes located in the city. There are 5 of them! That doesn't sound so tough. No, except those power boxes are guarded by motion-sensing turbo cannons. But if you can destroy the cannons and switch the boxes on, I can do the rest. Just don't tell the Baron I ever saw you. Sweeping for suspects. Joo, se on tommonen Jack vähän näköjään huijas, että sinä et pysty noita hakkeroimaan jotain juttuja, ja nyt meillä on 5 turrettia tai jotain semmoista, mitä meidän täytyy tuhotakin vissiin, ja joo, ai että, Jack 2. Tässä itse, okei, itse asiassa en pallista. Joo, ei mitään sittenkään. Tää on ihan mahtava. Tää on ihan mahtava homma tämä. Tuutte kohta näkee. Mulla on kyllä panoksia aika vähän. Eiku hetkinen, onks tää sittenkin... Ei tää ookaan. No, joo. Mä luulin, että yksi toinen tehtävä, mutta ei ollutkaan. Kuitenkin. Ei se mitään. Tämäkin pitäisi olla aika helppo.
Paitsi nyt nuo roistot on meidän perässä. Ainakin nuo hälytysäänet alkoi soimaan. Tuo jännitysmusiikki. Kehky. Näitä tykkejähän ollaan nähty aikaisemmin tässä. Ollaan nähty näitä musiikkeja aikaisemmin. Musiikki ollaan... Ei musiikki. Noita tykkejä. Joo. Tämä sit tulee, kun minä olen väsynyt ja kuvaan. Tämä siitä saa. Mutta niin no tykkejä mehän ollaan, aikaisemmin kun ollaan täällä ajettu, niin silloinkin nuo tykit on meitä tulittanut ja nyt me sitten tuhoamme ne. Oliks tää näin helppo tämä tehtävä? Vaikuttaa ainakin. Nämä on erittäin hitaita nämä tykit ja ne ei oikein reagoi. Hetkinen, mihin se mun alus meni tänne? Tykit ei oikein reagoi mihinkään kovin nopeasti. Ne ei ole mitään niinku semmosia, mitkä seuraa mua niinku täysillä. Mutta päivän kysymys on, että miten nämä äänet ei mielestä? Kuuluuko peliäänet hyvin? Kuuluuko mun äänet hyvin? Kommentoikaa. Miten äänet kuuluvat? Päivän kysymys siis. Tämmönen perussimppeli. Help! No niin, mahtavaa. What? Eiks me tuhottu sitä? What the f... näiden päälle pitää astua. Tässä on joku... Tässä on joku tämmönen... Aivan. Tää vähän savua tää meidän alus. Eli meidän on näköjään astuttava joku... mä oon sitten astunut näköjään noiden nappien päälle. Joku nappi täytyy näköjään astua. Mutta mahtavaa kuulla oikeesti silloin porukkaa, ketkä tätä aikoo seurata. Siis niinku on iloinen kuulla, että sillä jotkut edes haluaa seurata tätä. Aika monella tää on ekaa peli, mä oon kuullut, ootte kommentoinut, ja aika monella tää on muutenkin tosi nostalginen peli, ja no, aika moni näköjään tästä muutenkin näyttää tykkäävän. Oliks se siinä? Se oli siinä. Kumpikohan meidän pitäisi mennä tekemään? Ei hitsi, nyt nää vielä jahtaa meitä. Mennään tekemään vaikka tuo mökkihommeli juttu tässä välissä. Eihän meillä sinänsä väli, missä järjestyksessä nää tekee. Kuitenkin tää on 50% lentämistä tää Jack 2. Niinku yks kommentoi, että tää on niinku lapsiystävällisempi GTA. Ilman onlinehan tää niinku... Tää on lapsiystävällisempi GTA ilman online. Niitä vois kuvailla. Oikeastaan. Ai että, mutta joo. Aivan mahtavaa, oikein suuret kiitokset jokaiselle. Ketkä siellä on aika seurata tätä loppuun asti. Ja nyttenkin tällä hetkellä siellä kuuntelee mun höpinöitä mahtavaa kuule ihmistä. Se on suuri ilo aina lukea teidän kommentteja ja mä yleensä vastaan jokaiseen kommenttiin tällä hetkellä. Vielä kun on mahdollisuus. Jossain vaiheessa varmaan mullekin alkaa tulla niitä. No en kyllä tiedä, mutta jos tulee niin paljon jossain vaiheessa, niin sitten ei enää pysty vastaan. Ja joo, tämähän on aina parasta. Joo, mun piti tässä pari asiaa tuossa jakso ollut sanoa, mutta mä en halua spoilata Jack 3:sta mitään. Tekis vaan mieli puhua siitä, mutta ei. Mä en halua, jos siellä jotain uusia. Hetkone. Joo. Ei hitsi, tää on tää. Tää voi olla... Tää saattaa olla aika medium vaikea tai sitten expert vaikea tää tehtävä. Mennään matalaan majaan ja ihmetellään, mitä täällä on. Täällä missä on ammoa tosiaan? Ei. Mennään matalaan majaan ja katsotaan, ketäs täällä. Cool! Check out all the dead stuff! Ow! Touch the goods again, rat boy, and you'll be... counting with your toes! I am Pecker! Yes, I know. My mother, she was... very vindictive. I am Onan's interpreter! Onan welcomes you, blah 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 blah, the usual boring salutations. She says it is good to see you again, Jack. But we've never met before. Before, after, it is all the same. Ow! Let me try!
She wants a yak owl bone! A yak owl bladder! No, I got it! For many moons, she has waited for a juice pop, a jewel shop. Oh, I know! She's got a hairball! A hair lip! A hairy chest! Close! But no! Onan says you seek answers about the Tomb of Mar. So what do we need to know? She's going on and on about mystical energy channels, evil curses, stupid woo crap. Forget all that! I'm gonna sum this up quickly, because now you're cutting into my siesta time. Onan wants you to recover 3 artifacts from the Precursor Mountain Temple. Not 2, not 4, 3! Use the warp gate at the northwest side of the city, and bring back the 3 items you find. Nothing to report. Okei. Okay. Eli jotain 3 esinettä pitää hakea. Tää ei ollutkaan vielä. Joo. Sen verran myöhemmin spoilerille, eli jossain vaiheessa kun mennään tonne, niin siinä alkaa semmonen yksi erittäin jännä tehtävä. Mut se ei ollutkaan tuo. Missäköhän päin nuo muuten sijaitsee? Meillä on muuten täällä, en ole vielä näyttänyt teille, täällä näkyy tää meidän kartta. Eli meidän täytyy lennä tonne jonnekin luolastoon. Voisin itse vaikka mennä tonne hakemaan nuo 3 esinettä tuolta. Voisin vaikka hakea, koska mehän aloitettiin tää tehtävä, niin miksipäs ei. Täälläkin nämä vartijat vaan Crimson Guardit, vai mitkä nyt nimet on täällä vaan aseistettuna menee. Juna kulkee vaan ja niin edelleen. Joo, näistä ei saa sitä hedelmäkujusta mitään. Hedelmät saa vaan lentämään. Sitten ne katoaa jossain vaiheessa. Se voi olla kyllä totta, että niinku lapsiystävällisempi GTA sinänsä käytännössä ehkäpä mahdollista. Missä täällä on aluksia? Otetaan tämä. Nämä on niinku sairaan nopeat. Mutta ui, ei saa törmätä noihin vartioihin. Ärsyttävää! Help! Dun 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 dun. Joo, tää, tässä tuli muutenkin mieleen, tuossa tuli vaan mieleen, kun tätä tuli aloitettu tää läpipelut, että tässä on erittäin, ei tässä, nyt mä en tiedä vai, niinku, erittäin synkät musiikit näissä paikoissa, missä ajellaan silleen, ja en mä tiedä, tää peli muutenkin, no, Jack on itsessäänkin tämmönen synkkä ihminen, kun täällä on dark iko, he. On the dark side. No, Luke, I am your father. Ja niin edelleen. He, Star Wars viittos. Ootpa se hauska, mutta niin. Tää on oikein pimeä ihminen tää Jack tällä hetkellä. Ja muutenkin. Jack 1 oli semmonen erittäin valoisa peli. Semmonen, jee, me pompitaan. Tää on tämmönen, no niin. Jack on ihan muuttunut tässä. Mennäänpä sport. Mikä heittää me tänne. Tässä on tämmösiä maagisia portteja, mitkä heittää meitä eri paikkoja. Wow. This is magic. Oh god. Ja tässä tosiaan tämmösiä alustoja, näitä ampumalla saa tälle. Kuunnelkaa tätä musiikkia. Siis... aivot rentoutuu tässä. Tää musiikki. Niin rauhallinen. Niin rauhallinen musiikki. Tässä vaan niinku... Ai etto. Tää on niin rauhallisen tunnelman nytten. Miksiköhän mä ammun näitä? No, kai mä oon kuumotteli vähän. Miten mä ikinä... En mä nyt oo pelannut pitkään aikaa, eihän mä muista tätä musiikkia, mutta siis... Tää musiikki. Niinku... Oh my god.
ei voi olla rauhallisempaa. Ei voi olla rauhallisempaa musiikkia. Jackeissa on muuten, kyllä nää musiikit on vaan niin parhaat. Hyvät musiikit on. Täällä on tää helinä. Niitä sammakoita. Pienet sammakot. Oi oi. Ärsyttäviä pomppioita. Oh god, kattokaa tää määrää paljon täällä on. Oh god, paljon minä näistä saa. Aika paljon. Mitä? Mihin jäi sitten täällä? Ei ku... Aa. Nää kilisee nää keltaiset tälle jännästi. Dee. Ai no, tuoko me piti hoidella? Otetaan vähän järeämpiä sen. Kuole. Aha. No niin. He's dead. Joo, tota täytyy tosiaan... Tätä keltaista asetta täytyy... säästä, kun tuo on niin tehokas. Kiperiin tilanteisiin tuo hyvä. Koska silloin kun hyppää ja painaa ympyrää ja ampuu, niin tää ampuu niin kuin joka puolelle. Mä voin demonstroida. Tälleen. Tuo on niin kuin semmonen OP-liike ikinä. Vissiin tänne pitää mennä. Mä en halua kuolla. Tänä yönä. Ei kuoltu. Tässä... tää on tää! Ai. Nyt takaa putsle. Smack the box, baby! Smack the box. Ei, nyt meni väärin. Eli tästä tää palautuu... ennalleen. Aivan tuli tälleen. Tää on vähän myste... Aha. Tää on vähän... Tää on sinänsä harmi, että täytyy aloittaa alusta, jos tää feilaa tän. Okei, no selvästi tää feilattiin. Tää Jack on muutenkin tämmönen, aloita alusta, jos feilaat kerrankin. Tää on kokonaan sivulle, eteen. Kokeillaan vähän, okei joo, mentiin vähän liikaa. Tää tuolla muuten. Tuolla on muna. Musiikki. Tää niinku tuo... Tässä kentässä tää tuo tommosen chilling. Niinku erittäin rennon meiningin. Tää musiikki. Tää on niinku semmonen, että... sä voit rentoutuu täällä kylpylässä. Me huolehdimme sinusta. Täyden palvelun kylpylässä on... Eiku... Rauhalahti. Tule meille tänne näin. Joo, hyvältä tuntuu. Kyllä, tunne se. Fiilaa se. Joo, nyt. Nyt tuntuu hyvältä. Me olemme pian perillä, joo. Ja me jopa onnistuttiin se. Miettikää ihmistä. Nyt se on tehtynä. Yköisellä melkeinpä meni. No ei nyt ihan, mutta... Joo, rentoutukaa täällä näin. Paarista ottaa kylmää juotavaa. Ja menkää lämpimään poreilevaan veteen. Mikä sinä olet? Mitä Nyt muuttu. Ja nytten tulee se kauhuhetki, kun täytyy maksaa sella kylpylälasku. Nyt ei ollakaan enää rauhallisia kylpylätunnelmissa. Täytyykö tää vaan jyystää? Täytyy jyystää. Hei, miksi mä olisin voinut käyttää mun Dark Checkin tossa? Well, this puppy's got some vibration to it. This baby will put a smile on your face. Ai, että tuo Dexter on aina yhtä... Niinku yhtä hauska. Dei. No niin, ja nyt me olemme jälleen kerran
kylpylän tunnelmissa mukana. Noin, miten me päästäänkin seuraavaan paikkaan? Joo, hei, missä, miten mä pääsen pois täältä? No ei sieltä ainakaan. Pääsikö mä täältä? Joo, taija päästä. Hehehe, kutittaa, ei, mä hyppäsin ohi. Joo, täällä on jotain, onko? On, on. On siellä oltava. On, täällä on munia. Pääsiäismunia. Oh, mikä reitti. Mikä jackpotti. Jackpotti. Oh my god, sun. Mikä vitsi sä itse keksit. Jack, niinku... Oh god, jackpotti. Hei, ja täällä on tämä muna, mitä me aikaisemmin mietittiin, että miten me tänne pääsemme. Noin. Jatkakaa me eteenpäin. Ei, voiko tonne hypätä? Ei uskalla. Mennään vaan ihan perusreittiä. Joo. Miten olisi, mä puhuisin tälleen tämän viimeisen jakson oikein rentouttavalla äänellä, niin voitte rauhoittua tämän musiikin minun rauhalliseen äänensävyyni. Joo. Haette, juotte jylmystiä samalla siinä ja sitten rentoudutte kylpylän lämmössä ja tai sit siellä kotona ihan siinä Samsung Galaxy 5 tai iPhone 4 tai 5S parissa. Joo. Samaa mieltä olen kyllä. Joo. Mutta miten jos mä lopettaisin? Katso, moro! Täällä on meillä tuttu. Oh god. Nyt! Kuole. Ottiks se damage? Ei varmaan edes välittänytkään tosta. Katsotaan. Ai sitä täytyy maha ampua. No, otti sinä näköjään damage. Täytyyhän meidän tuo Dark Jackikin käyttää välillä. Joo. Ei, anteeksi. Jotenkin. Oho. Jotenkin vaan niinku tulee luonnostaan. Niinku nyt tekis vaan mieli puhua tommosella rauhallisella äänsävyllä. Koska mä pystyn puhumaan vielä rauhallisemmin. Niinku tää teidän mielestä ei oo rauhallista, niin mä vasta rauhallisesti näytän. Niinku tänäänkin kävin nostaa paitaa kokeilemassa. Mä varmaan kokeilin niinku 20 minuuttia sitä. Sitten mä olin silleen, että oho, mut tuli nälkeä. Sitten mä lopulta päädyin silleen, että tää on kyllä hyvä paita, mä ostan tän. Ostajia on monenlaisia, monet on semmoista, että ne ei edes kokeile, ne vaan on silleen, joo, tää on hyvä. Mä oon taas tosi tarkka. Se on hyvä, kun mä viime talvena ostin, kun mä viime talvena uutta talvitakki, niin mä kokeilin sitä varmaan puoli tuntia, sitten mä olin silleen, huhhuh, alkaa tulla kuuma. Se oli niinku paras, mutta sitten mä ostin sen kuitenkin. Mä oon erittäin tarkka, mitä ostin. Oh god, tästä ei... Tästä tulee mieleen Raymanin se kohta, kun juostaan siellä lumivuorilla. Niinkun... Ei. No niin, hyvä suolu. Miten tässä pitäisi olla? Niinku... What, mate? Ei, elä tipu. Ei, elä. Ei. Oh. Oi. Miten? Ei me tulla selviytyä tästä. Melkein perillä. Melkein. Yes. Niinku... Jos joku ei ollut lähellä, niin... Tuo oli niinku erittäin lähellä. Näyttää mulle, että täällä juttu olevan, vaikka mä oon väsynyt. Oi. Kyllä tää kelpaa pelata niin näin rauhallisessa kentässä. Oi. Tää on yllättävää, että me ei olla kuoltu niinku vielä. Just menisin, nyt varmaan kuolen, kun sanonta. Mutta ei ole kuoltu tässä kentässä kertaakaan. Niinku, miettikää tää Jack 2 kuolematta. Niinku, huhu. Mitäs täällä? Täällä on jotain jännä. I bet that's the prize! They won't miss that one tiny gear.
Like candy from a baby. No one will ever know we were here. Tää on niinku ottais karkin lapselta. Eihän tää yksi pieni pala haittaa mitään ja tää kojuttu sortu. Oot sä niin hauska, Dexter? Joo, me on kolme erilaista niinku... Eka joku kristallipöllit ja nyt tämmönen kuin kolmi ja illuminaati. Joo, hehe. Ja mikä meillä on kolmassa siinä on? Kolmehän meidän täytyy täältä pölliä. En mä tiedä pöllitääks me nyt täältä oikeesti, mutta... Täytyy kuitenkin ottaa kolme. Eli me ollaan oltu... Me ei olla enää me. Ostetaan jollain jollekin taiselle. Sä et kuulu tähän tarinaan. Ei, tuolla on jotain kiiltävää. Mutta tänne me ei pidä mennä. Täältä me tultiin. Eiku, what? Mutta täällä me oltiin. Mutta mitä, mikä suunta meille puuttuu? Näetkö me sitä karttaa? Hetki pieni, onks täällä? Aivan, onneksi meillä on tää karttaa. Tää ei enää kun näihin leveleihin menee, niin ei enää noita karttoja. Eli täällä suunnassa meillä on joku suunta. Tai joku paikka, mikä puuttuu. Jännää. Ai että mä nautin tästä Jack-pelistä välillä niin paljon. Välillä tuskallisia tilanteita. Se tässä niinku on toi tosi nautintoa, kun sä pääset jonkun tosi tuskalliseen vaikeen niinku asian lävite, niin se yleensä palkitsee. Sulla tulee semmonen hyvä fiilis siitä, että sä oot vetänyt jonkun kohan lävite. Ei, nyt mentiin ihan nyt mentiin pikkusen ohi. Ei, nyt ei kyllä. Ei meidän pitänyt näin pitkälle mennä vissiin. Se oli jossain tuolla metsässä, mihin me piti mennä. What? Nyt tänne tuli nää ötökät. Eiku hei, täällä on jotain. Eiku... joo, hyvä minä. Siis tuolla on oma suuntakin. Ei oo totta. Onks... hyvä minä. Nää spawnit näkee uudestaan, mutta siis mulla on mennyt tuo yksi suunta kokonaan. Mä nyt haluan kerätä näitä Dark Ecoa, että me saadaan rage-moodi. Rage-huilu. Siis, ei, mulla on mennyt tää kokonaan ohi tää oikealta sitä, niinku... Mä huomasin tän portinkin, niinku... Ah, hyvä minä. Oh god, yksi heltti. Nyt täytyy niinku... Nyt eletään niinku pojat äärirajoille. Äärirajoille. Nää on kyllä ihmeellisiä nää keltaiset, miten nää. Please anna heltti. Ei anna heltti. Ei. Elma. Aha, ja täällä tulee tää ötökkä. Tai tää. Hirviö. Eli tota täytyy mahaan ampu. God. Tää on aika helppo. Oh god. No niin. Aha, se tuli muutama kerran. No niin. Se oli helppo. Mitäs tää tekee? Haha. Yllätys. Niinku yksi heltti. Ei kuumota yhtä, ei kuumota, koitetaan parhaamme. Jees, nyt meillä on kaksi elttiä. Ei. Damn. No niin, jees, headshotti siitä. Nyt sitä Dark Jackpot... hetki,
hetkinen, mitäs nää? Ah, nää täytyy varsin jotenkin... Tai sitten käy noin. Tuo maa sortuu tosta. Ui. Herkku, meillä on neljä, ei ku... Viis. Ai, että. Kyllä niinku... Niinku... Olisiko parempaa olla, kun näkee helttiä tulevan niinku Jackille? Jack ykkössähän sillä on niinku käytännössä... Käytännössä niinku... Neljä helttiä pystyy olla, eli kolme sen sydämessä, ja sitten jos on 50 silleen täynnä, niin neljä helttiä yhteensä. Tässähän sitten itse asiassa 8 näyttäisi olla maksi, mutta mun mielestä mä en muista nouseeko se tässä. Jack kolmosessa nousee. Tuo heltin määrä, apua mä tippu. Heltin määrä nousee siinä, spoiler. Niin siinä on pikkusen enemmän helttiä, sitten Jack kolmosessa taas. Jatko nää? Miks me saadaan mennä veden alle? Vai miks tästä... No en tii. Aha! Hei! Missä mun keltane... Voima on? Me ollaan niinku pelkästään tää käytetty. No ei se mitään. Ei se mitään. Halleluja, mä menen. Huomenna tässä sua. Hei, tässä on hyvä takti. Hyppää vaan. Näköjään riittää kun kerran hyppää tulla. Nai, se lattiasta avautu iso nappi. Mitä sieltä on? Mitä siellä on? Siellä on portteja. Ja kuten huomaatte, nämä on aika pitkiä nämä tehtävät. Sen takia tää on myös mukavia. Nämä on erittäin pitkiä. Mukavan pitkiä. Oh god. Terve. Ja heipä hei. Se on muuten jännä, että miten jokaisella tubettajalla on yleensä oma persona. Siitä tuli vaan mieleen. En tiedä taas mistä tää tuli mieleen, mutta jokaisella on se oma... Hetkonen, saaks me uijat täällä? Saadaan. No jaa. Tämä äsken... No. Jokaisella tubettajalla on oma persona, sillä ehkä... YouTubessa niinku... No okei, okay, haetaan tää. That's some paper, huh? Something's cooking. Kinda smells like... Burnt apple? Ja joku lasiin palaa. Nyt meillä on kristallipala. Salaisia reliikkeitä jotain, mitä tuo sanoo. Niin. Miten se päästään pois tältä? Nyt löydettiin siis sininen kristalli, sitten joku kolmio joku juttu ja sitten tommonen lasi, periaatteessa joku lasikappale, en tiedä tarkalleen. Teo. Joo, niin tuli miettiä, että jokaiselle tubettajalle on varmaan oma persona, millä niinku YouTubessa... Se on ehkä semmonen asia, että YouTubessa sille niinku... Se on semmonen asia, minkä niinku varmaan porukka sitä alkaa huomaamaan. Eli esim. Mun oma YouTube-persona on semmonen, että mä sanon tervehdin jokaista. Eli ja oikein hyvä päivä kaikille, se on suolatella tänään. Ja nyt tällä kertaa pelataan peliä jotain. Ja sitten tässä muuta mun persona, kun on se, että mä höpisen kaikkea kaikesta, mä tykkään puhua paljon. Sitten se, että mä lopussa sanon, muistakaa tykätä, jos piditte, kommentoikossa ja tilatkaan tapahtumaan ensimmäinen, ja muistakaa tuon kuvauksesta linkit, semmonen loppumuistutus. Okei, se kuvauksesta linkit, se on semmonen uusi lisäys, voisi sanoa. Ja sitten se, että päivän kysymykset, sitä mä en oo aina käyttänyt, mä oon ehkä puoli vuotta kohta käyttänyt sitä. Niin se on semmonen uusi juttu. Nyt sitä mä oon alkanut myös käyttää. Siitä ehkä tunnistaa minun videot. Suolun video. Oho, melkein se tuon vartija. Mennään sitten tonne torni paikkaan, mikä onkaan. Missä se muuten sijaitsee?
Se oli muistaakseni vähän kauempana. Oh hei! Me voimme mennä päivittää tätä meidän Dark Eco-settiä. Kyllä. Eli tuolla katsotte oikealla tuolla tuon sinistä alueen, niin siellä voi taas päivittää. Nice! Meillä on varmaan noita orbeja tai noita... Mitä nuo nyt olikaan? No mä unohtan taas noita keltaisten asioiden nimet. Diu. Speed, poppy power. Pitäisikö me mennä tässä jaksossa? Mennään ensi jaksossa päivittämään meidän Dark Eco ensiksi alussa. Ja sitten mennään sen jälkeen tohon torni. Onko se johon torni vai mihin tuo meidän seuraava tehtävä vie? Matka on mun määränpää! Ja kuten näette, meillä savua jo tämä alus. Oh god. Nyt niinku vois vaihtaa. Ei niinku. Tai milloin mitään. Tää on ehkä mun semmonen. Suosittelen, tää on lemppari. Tää on niinku kestävä ja tää on oikeesti nopea. Tätä suosittelen kokeilemaan. Ja sitten nuo pienemmät alukset, ne on ehkä mun toiseksi lemppari. Ne on nopeita, mutta ne ei kestä oikeesti hittiäkään. No niin, ja siitä tuhottiin yksi. Kuten näette, niin mäkin ollaan otettu hittiä, mutta kuitenkin ei tuhouduta. Mennään tänne tämän paikan luokse ensimmäisenä. Ensi jaksoa varten. Mä aina teen nää jaksot, että en niinku editoi läpipelusta yleensä mitään. Joskus saatan... Aha! Ja näin käy. Joskus saatan editoida pois jotain, mutta en yleensä. Ja mä haluan aina jatkaa samasta paikasta, mihin ollaan jääty. Ettei yhtäkkiä vaan jostain random paikasta sitten jatketa. Se on yleensä mun tavoite. Ja nyt nää jahtaa, niin... Meidän pitäis nää saada kannoiltamme. Miten nää muuten lähti perästä? Pitäisikö mun... Niillä on kova jahti päällä kyllä. Hei, nyt mä tiedän miten päästään näistä eroon. Ehkä. Missä se paikka on? Täällä jossain olisi yksi paikka, jos musta... Ei, nyt mentiin ohi. Hei. Voitteko te lakkaa jahtamasta? Sector 4. Voi vittu. Epäyty meni sektori 6. Niin täällä, mennään tänne. Tämän oulun päästä me lähdetään karkuun. Mun tietäkseni. Näin. Ja nyt vaihdamme vaan puolta. What? Hei. Mä en halunnut... No. Ja takaisin. Näin pääsemme Näin pääsette näistä eroon helposti. Helppoa ja kivaa. Mutta joo, ruvetaan opettelemaan jaksoa. Ja ensi jaksossa menemme sitten päivittämään meidän Dark Eco-voimia. Ja sitten menemme seuraavaan tehtävään. Ja muistakaa päivän kysymys. Eli miten nämä peliäänet kuuluvat? Tai äänet ylipäätänsä. Pitääkö laskea ääntä tai nostaa tai jotain? Hyvä se tässä vaiheessa läpikulta sanoo, mutta kun kuvan paljaksi, mutta kysyn kuitenkin. Ja joo. Olisin kiitollinen, jos vastaatte päivän kysymykseen. Olisi kiva kuulla teidän mielipiteenne ja muistakaa, tykätä jos piditte, kommentoikaa jos oli asiaa. Tilatkaa niin näette tapahtumat ensimmäisenä ja seuraavan kerran lisää Jack 2 Renegade läpipeluutta ja ensi kerralla jatketaan tästä kohtaa. Tämän talon eestä ja päivittäin Dark Eco-voimat ja sitten menemme tuonne talon luokse. Joo. Muistakaa tykätys pitää kommentoikossa ja tilatko nyt tapahtumaan ensimmäinen. Muistakaa katsoa kuvaukset, kaikki linkit ja muut tärkeät tiedot. Se on väsynyt suolu. Morjesta moi ja seuraavaan kertaan. Heippa.